Me on palattu retkipakureissulta jo reilu viikko sitten, mutta vielä on hyvässä muistissa tämän meidän Roller Team Livingstone Duo hyvät ja huonot puolet. Ja näitä me käydään läpi tänään. Tässähän ajoneuvona meillä oli Fiat Ducato ja ehkä yksi sellainen isoin, onko se sitten ongelma vai haaste tai tottumuskysymys, oli tämä ohjaamon ergonomia. Joo, itselle tuli siinä semmoinen tunne, että ei näe sieltä autosta oikein kunnolla ulospäin, koska se istumapositio on suhteessa tuulilasin yläreunaan niin korkealla. Eli tulee semmoinen tunne, että pitää nyt mennä kyyryyn, että näkee ulospäin kunnolla. Ja minä sitten lyhyempänä henkilönä kuikin niitä ajo-opasteita sieltä kaistojen yläpuolelta. Mutta ehkä siihen ajan kanssa tottuu. Kyllä, varmasti joo. Tuli selväksi se, että Fiat ei ole Mersu. Sehän nyt on ihan päivänselvä asia. Mutta Mersulla ei sitten taas ole sellaista oikean mittaista pakettiautoa. Mutta mitä me opittiin on se, että 6,4 metriä pitkä auto on aivan täysin ensinnäkin tilankäytöltään riittävä 2 hengelle. Ja myöskin se, että kun täällä Keski-Euroopassa ajellaan kapeita teitä, välillä vähän vuoristossakin, niin että olisiko kaivannut niin kuin leveämpää tai pidempää? No ei siitä varsinaisesti mitään hyötyä kyllä ole tuolla vuoristoteillä siitä leveydestä ja pituudesta päinvastoin, mutta totta kai se on sitten kompromissi sisätilojen koon suhteen, mutta ei itsellä ainakaan missään vaiheessa tullut noista sisätiloista silleen, että kaipaisin sitä 20 senttiä sinne lisää tilaa tai näin. No sitten oli muutama asia, mitkä pystyi ratkomaan tämmöisillä lisävarusterasteilla ruutuun, ja varmaan ensimmäinen mitä kaivattiin oli distance control. Kyllä se on hieno varuste ainakin täällä Keski-Euroopassa ja tuolla vuoristossa kun ajaa, niin se pitää se etäisyyden siihen edellä menevään, jos edellä menevä hiljentää, niin oma auto hiljentää ja päinvastoin tietenkin. Että se on hyvä lisävaruste, sinne jää paljon enemmän aikaa sitten huomioon. Ja esimerkiksi nyt tuolla vuoristotiellä, kun tulee linja-auto tai muu vastaava, niin voit keskittyä sitten pikkusen enemmän siihen, että peili ei ota vuoren seinään kiinni tai ei olla kontaktissa siihen bussiinkaan toisin sanoen. Eli jää enemmän sitten aikaa havainnoida niitä auton rajoja. Toki siihenkin varmasti tottuu siihen auton ulkomittoihin. Ne on niitä semmoisia avusteita, mitkä helpottaa reilusti sitä tekemistä. Kyllä, ja totta kai siinä tietysti sit tulee mukana tämä liikennemerkkien luku, mikä on myöskin hyvin paljon sellaista ajamista helpottava asia. No sitten ilmastointi. Meillä oli ilmastointi, mutta manuaalinen, ei jatkoon. Automaattinen ja yksi alue on riittävä. Se pannaan se lämpötila nyt vaikka siihen 2.1, 2.2 ja se sitten on siinä. Sitä ei tarvii olla säätämässä. Viimeisenä täällä mun muistiinpanoissa on sitten mäkilähtöavusti. Joo, se nyt ei ole ihan täysin selvää vielä, että onko se Fiatin ominaisuus vai omaa tietämättömyyttä, että pitääkö se aktivoida jostain, mutta herätti pientä oho-tilannetta niin sanotusti, kun ensimmäisen kerran oltiin semmoisessa rinteissä punaisessa valossa kapealla tiellä ja syttyy vihreät valot, lähdetään liikkeelle, päästät jarrun pois, auto lähtee valumaan taaksepäin, painat kaasua ja siitä tulee semmoinen mukava jänisefekti niin sanotusti, kun painat sitä kaasua ja se auto lähtee eteenpäin ja sitten onkin kaasupohjassa ja silloin liikkuu. Mainittakoon nyt siis vielä se, että meillähän oli automaattivaihteinen tämä Ducato, josta syystä hämmennyimme tämän omasta mielestä perusasian puuttumista. Mutta se on sellainen asia, minkä me selvitetään sitten siihen meidän omaan autoon. Sitten jos siirrytään auton niin sanottuun ulkokuoreen, niin
ihan ongelmaton ei ollut myöskään se liukuovi. Joo, ei ollut ihan ongelmaton. Onnistuttiin saamaan se semmoiseen välitilaan. Alkoi sade ja vauhdilla sisälle ja kamat mukaan ja ovi kiinni ja ovi ei mennyt ihan niin kuin kiinni asti, niin kuin lukkoon asti. Ja tietenkin huomasin se heti, että no, kun se ei ole kunnolla kiinni, vettähän siltä sisälle tulee ja yritin haukasta sitä ovea uudestaan. Siinä on semmoinen muovimekanismi, mistä sitä saa veettyä niin kuin taaksepäin eli aukipäin ja ei tapahdu mitään. Ja mistäpä sitä kiinnikään veät, kun ei minkään valtakunnan kahvaa, että saisi niin kuin tavallaan veettyä sen niin kuin ihan lukkoon asti. Joten ratkaisuna sitten poistuin ohjaamotilan kautta ulos ja se oli ainoastaan avattavissa ulkopuolelta. Kyllä. Mutta tämä on sellainen asia luultavasti ratkaistavissa rastiruutuun toimenpiteellä, nimittäin siinä meidän omaan tulevaan autoon niin otetaan ehdottomasti tämä sähköinen avustin, joka puolestamme sulkee sen oven. Ulkokuoresta vielä toinen asia, eli ikkunat. Mä en edelleenkään tiedä, mikä se suomeksi on, se Ramenfenster, mutta niitähän meillä ei ollut, vaan Meillä oli semmoiset vanhan tyyliset karavaani-ikkunat, eli mitkä niin kuin semmoiset kupit, eli ulkonevat. Korin ulkopuolelle tulee semmoiset 3-4 senttiä ehkä. Ja siellä sitten kun kyylättiin näitä muita autoja, niin huomattiin ja tajuttiin paremmin tämä Ramenfenster-idea, mikä on tämä uusi nyt. Eli se on niin kuin korin myötäinen, eli varmaan hiljaisempi myös. Ja väittäisin, että aika paljon tyylikkäämmän näköinenkin. meillä oli myöskin todella surkea se koko avausmekanismi. Joo, se oli. Verrattuna näihin, kenellä oli sitten nämä paremmat ikkunat. Joo, siinä oli siis semmoiset muovikiristimet, eli sun piti työntää kädellä se ikkuna auki ja sitten sä pistät ne kiristimet kiinni, niin se nyt kaikki tietää, että kun rasvasilla käsillä tai ylipäätään käsillä, kun niihin kosketaan, niin on melkoisessa töhkässä niin sanotusti ne lasit jo parin päivän jälkeen. Joo, on ihan ehdoton homma sit meidän omaan autoon, että meillä on ne Ramenfensterit. Sisätiloista myös muutamia havaintoja. Dineten pöytä oli tässä roller-tiimissä sellainen taiteiltava malli ja se oli itse asiassa todella hyvä. Erittäin käytännöllinen, sitä pöydän pinta-alaa kun pystyi säätämään aina tarpeen mukaan. Se oli tosi hyvä, se oli myöskin erittäin jämäkkä. Siinähän olisi ollut vielä sellainen jatkopala, mutta mä en kyllä muista, että me olisi hirveästi sitä edes tarvittu mihinkään. Eli siinä oltiin kyllä onnistuttu todella hyvin. Keittiö kokonaisuudessaan oli mun mielestä erittäinkin toimiva. 2 kaasupoltinta riittää, yhtään enempää ei tarvita. Ja ehkä niin kuin semmoinen highlightti oli se 12 voltin jääkaappi. Se oli tilavuudeltaan mun mielestä noin 70 litraa ja aivan täysin riittävä. Bonukset siitä, että se oli kylmä, välillä vähän liiankin kylmä, ja me jopa pienennettiin sitä. Ja ennen kaikkea todella hiljainen. Sitten kun siirrytään sinne auton takaosaan, niin nämä pitkittäissängyt, ne oli hyvät. Ja nyt tietysti kun meillä oli se kanu mukana suurine kuljetuskasseineen, niin saatiin nekin sinne näppärästi mahtumaan. Tässä kyseisessä mallissahan on tämä muunneltava takatila, mutta mä ehkä tulin siihen lopputulokseen, että se voisi toimia jollekin muulle tosi hyvin, mutta se ei välttämättä ole se, mitä me tarvitaan. Joo, siis hyvä varmasti tuommoinen modulaarinen varastointisysteemi on, mikä siinä on, että saadaan pohja sinne ja sitten on niitä irrotettavia tavallaan laatikoita siellä sivuilla, mutta kyllä niidenkin käyttö sitten loppujen lopuksi, kun sulla on sitä tavaraa siellä niin, ja ne aukeaa niin kuin poikittaissuunnassa tietenkin, niin sun pitää kaikki tyhjentää joka tapauksessa sieltä, jos sä haluat sinne laittaa tai ottaa. Että ehkä siihenkin on olemassa järkevämpiä säilytys- kautta kuljetusmuotoja niille tavaroille
kun se tila on tavallaan niin sanotusti avoin. Sitten ne asiat, minkä takia Roller Team ei niin sanotusti mene jatkoon. Mä aloitan tästä ihan pienimmästä. Tällaisten vaate- tai pyyhekoukkujen puute. Joo, jokainen voi niitä ruuvailla tai liimailla sellaiseen kohtaan, mihin haluaa, mutta pitäisihän tuon nyt olla aivan päivänselvää, että sä tarvitset siinä asuintilassa vähintään yhden ja siellä kylpyhuonetilassa vähintään yhden. Et sen nyt ei luulisi olevan rakettitiedettä niin kuin, laittaa ne näihin autoihin jo ihan siellä tehtaalla, mutta iloksemme olemme löytäneet valmistajia, joilta tämäkin onnistuu. Yksi todella ärsyttävä asia, ja mua ärsytti se jo ensimmäisen viikon aikana niin paljon, en tiedä mikä olisi tilanne 5 vuoden päästä, miten sulla se ohjaamon ja asuintilan välinen se lattia, se semmoinen nirinä? Niin, kyllä siitä vähän tuli semmoinen 15 vuotta vanha asuntovaunun fiilis. Siis aina epämiellyttävä nirinä. Joo, että aina kun siinä niin kun kulkee, niin se kyllä nirisee. Se oli todella hämmentävä ratkaisu myöskin. Ainakin noin uudessa autossa, koska sisään oli uusi. Kyllä, tämä oli vuosimallia 2025. Ja kun me nyt on käyty tässä jo katsomassa sitä meidän mahdollista tulevaa autoa, niin kyllä siihen heti kiinnitti huomion, että tämä asia oli myöskin ratkaistu paremmin. Mutta sitten se kaikista suurin miinus. Tästä Livingstone Duosta me katsottiin YouTubessa useita videoita. Totta kai ihmiset kuvaa näitä autoja erilaisilla karavanmessuilla, ja sehän ei kerro koko tarinaa niistä tiloista, mutta se tuli ehkä vähän yllätyksenä, että tätä suihkua ei voi käyttää virittämättä suihkuverhoa, ja sehän on ihan ehdoton ei. Joo, siinä on siis semmoinen kippaava seinä niin kuin siinä WC-pöntön eteen, että sillä saadaan se osio sulettua. Se on kaikki, mitä niin kuin näkee YouTube-videoissa siitä suihkutilasta, että se on niin kuin hoidettu hienosti. Mutta sitten se, mitä niissä ei näy, niin on se, että se ovihan ei ole vesitiivis, eli siihen täytyy sitten virittää se neppareilla semmoinen suihkuverhomuovia varmastikin. Joo, jotakin tämmöistä näin, niin sen voitte kuvitella, jos se suihku on sen kokoinen, että minun kokoinen sillä pystyy suihkussa käymään ja näin, mutta jos sillä pitää niin sanotusti kyykkyyn mennä ja laittaa niitä neppareita sieltä lattiarajasta kiinni, niin kyllä siinä rupeaa seinät pullistelemaan. Että Joo, ja siis sehän ei ollut pelkästään se ovi, vaan myöskin siinä oli niin kuin se oviseinä ja yksi kokonainen seinä. Ja se oli sekä neppari että magneetti, se viritys niin ylä- kuin alalaidasta. Ja eikä siinä vielä kaikki. Kyllähän sen sinne saa askarreltua, mutta tuleehan siinä sitten se, että sit sun täytyy se märkä suihkuverho laittaa johonkin kuivumaan. Että täytyy sanoa, että tässä tuli nyt isoin miinus. Vaikka me oltiin leirintäalueilla, me käytettiin leirintäalueiden suihkuja koko ajan, mutta kyllä me silti halutaan, että kun on se tilanne, että me halutaan käyttää sitä suihkua siellä omassa autossa, se pitää olla mahdollisimman simppeli. Joo, kyllä semmoinen asia on, että se vaikuttaa merkittävästi siihen meidän auton hankintaan. Se, että se suihku pitää olla helposti käytettävissä, saatavilla silloin, jos sitä tarvitsee. Että siinä ei tarvitse tuommoista järjetöntä teatteria niiden muovien kanssa tehdä. Juuri näin. Me ollaan tässä prosessissa niin sanotusti. Me ollaan aika vakuuttuneita siitä, että se meidän auto on löytynyt. Sanotaanko näin, että sitten kun on nimet paperissa, niin sitten kerromme meidän tulevasta autostamme lisää.